lukiossa reaaliaineista mun suosikki oli kemia, sitten toinen suosikkiaine oli liikunta, mutta sen perusteella ei nyt sitten tullut uravalintaa tehtyä. Tampereen teknilliseen yliopistoon tuli haettua sijainnin takia, koska olen kotoisin tuosta Ylöjärveltä ja teknillinen yliopisto ylipäätään sen takia, että se vaikutti sopivan teoreettiselta, mutta kuitenkin käytännönläheiseltä. Kemian opiskelu on aina tuntunut mukavalta ja materiaalitekniikassa vaikutti olevan eniten kemiaa ja sitten materiaalitekniikka vaikutti muuten monipuoliselta ja mielenkiintoiselta. Oikeastaan melkein mikä vaan kurssi, mikä sitten meni syvemmälle aiheeseen, eli kaikki tämmöiset jatko-opinnot, niin ne kaikki kurssit oli todella mielenkiintoisia. Jos nyt aloittaisin opiskelut yliopistossa, laajentaisin opiskeluita selvästi enemmän myös muiden kuin materiaalien laitoksen kursseihin. Mun tyypillinen työpäivä koostuu useista eri asioista. Tulee oltua paljon alaisten kanssa tekemisissä. Sitten tulee myös oltua asiakkaihin yhteydessä pääasiassa sähköpostin välityksellä. Ja työelämä eroo opiskelusta myös siinä mielessä, että jokainen työpäivä on erilainen ja aina ei pysty itse vaikuttamaan aikatauluihin eikä välttämättä kaikkeen muuhunkaan, vaan pitää aina sopeutua tilanteen mukaan. Työpäivän aikana tarvitaan useita eri taitoja. Metsolla kaikki hommat tehdään tietokoneella, eli tietotekniset taidot, Excelin käyttö, niitä tarvii. Lisäksi sitten pitää osata hankkia tietoa eri paikoista. Mieleenpainumin työpäivä on varmasti ollut se, kun käytiin vierailulla isolla asiakkaan murskauslaitoksella ja siellä tuli nähtyä, mitä ne meidän tuotteet oikeasti tekee ja mihinkä niitä käytetään.